No niin, mitä luulet? Se, jännittää. Saa aina odottaa. Niin, kyllä. Ciao. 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 Ellurei. Moro. Moro. Tervetuloa. Kiitos. Mikäs tää on tunnelma? Erittäin. Odottava. Saavuit paikalle. Tarkoittaako toi sitä, että jännittää? Vähän. Mä en tiedä, jos mun hyvä vai huono pokka. Ihan se, selvii parin tunnin aikana tässä. Katsotaan. Mennään katsoa, mitä löytyy. Let's go. No niin. Tänne päin. Jos tämmönen saa mulle päähän, niin... saa se, mut toi pitää... Kato, kato. Olisiko nää enemmän sellainen niinku kirja? Nää on oikein tämmöset niinku... tämmönen... seksisihteeri style. No en mä, kyllä mä ostaisin sulta kirjan. Minkä kirjan? Muun muassa kirjan. Saat kirjan kaupan päälle. Kamasutra kaupan päälle. Saat kirjan kaupan päälle. Sanoit sä tosiaan noin. No mutta... Mirat! Ei tässä tuu mitään. Ai, sillä oli joku oma stässi siellä vielä. Tee hyvä saat meidät näyttämään taas huonolta. Tee hyvä maski, niin saat kirjan kaupan päälle. Selvä. Yes, let's do this. No me ollaan nyt täällä siis suomalaisessa kirjakaupassa Aleksin myymälässä ja meillä on uusi kirjakaupan täti Hanna. Terve, terve. Terve, terve. Miltä tuntuu? Ihanaa, kerrankin sain työpaikan ihan oikein kunnollisen. Katsotaan, onko ensimmäinen ja viimeinen päivä tänään. Katsotaan, miten sä selviit siitä, koska sulla on nappi korvassa. Minä ja Jarppi sanotaan sinne ohjeita. Tämä on sätkyakka. Eikä lähdetä. Töihin. Sit mentiin. Onko teillä noita niin lautapelejä tai sellaisia missä? Millaista lautapeliä etsit? Jatsia. Sehän on musiikkia. Tai niinku se semmoinen noppapeli. Ootas mä katon koneelta. Joo. Onko siinä komppi suurin piirtein tällainen? No se on se musiikki, mutta ei se sillä pelillä ole sen kanssa. Niin sä etit peliin, sori. Niin se on se peli, joo, sori. Tuleeko tää teille vai lahjaksi? Mukaan, tai niinku meille vaan. Mä ajattelin, että nyt olisikin hyvä aika ostaa joululahjat nyt jollekin olisikin. Toiselle. Hyvä aika ostaa joululahjat jollekin toiselle. Niin olisikin, kun osaisi ajatella niin pitkälle. Mäkin olisin ostanut, mutta me ei olla enää me. Niin. Jatsi löytyy. Joo. Porissa, heinäkuun puolet välissä. Porissa. Porissa. Heinäkuun puolessa välissä. Koko viikon. Porijat. Eli sä otat tän kirjan. Meillä olisi kylkiäisinä tässä. Tämä pop-kirja. Kiinnostaisiko tää? Kiinnostaisiko se? Ei kiinnosta. Sen saa ilmatteeksi. Joo. Siinä on toi Jenni Vartiainen siinä ylhäällä. Sinisessä tukassa. En voi käsittää, että joku pitää sinistä tukkaa. Luulee, että se on makee. Sopiskohan mulle sininen tukka? Joo. Ehdottomasti. Hei. Pertti Korsen Ruohola, tää uutuuskirja. Mä katson tosta koneelta, mä varmaan löydän siis. Muutama päivä sitten ilmestynyt. No meillä on Pertti, mä katson tästä koneelta. Täällä on Pertti Pasanen. Eli ei. Spede. Ne ei ollut Spede. Sano sille nimittäin. Voi rähmä, oli väärä kirja. Sitten täältä löytyy... Ekspertti. Ei. Ei, no kävisikö teille joku muu kirja? Ei.
Tätä mä hain, kato kun... Mä katson tuosta kellarista, meillä on sinne no ihan uusimmat kirjat laitettu. Käykyykys. Mä kysyn. Huuda apua. Apua. Täällä on pimeetä. Mitä? Mä en näe. Sitten tuu äkki ylös. Et usko mikä darra on. Mä en ikinä lähde räppäreiden matkaan. Ja taas lähin. Anteeksi kauheasti. Moikka. Mä löysin sellaista Jonathan Franzénin Purity. Purity, mitä kieltä se on? No, se on englantia Purity. Okei. Okay. Anteeksi, en meinannut ymmärtää, kun mun äidinkieli on hebrea. Anteeksi, mä en meinannut ymmärtää, kun mun äidinkieli on hebrea. No ei käy oikeesti. Mulla on hirveä darra, älä kerro kenellekään. Purity, eikö se tarkoita pihtari? Voi olla joo, mutta se vissiin tarkoittaa siinä kirjassa on jonkun nimi. Täällä on yksi kirja Pihtarista, mutta se on kuvakirja. Ja mä en halua näyttää sulle näitä kuvia. Mä oon Hanna ja mä oon vikapäivää töissä. Hei. Hei. Miten voin auttaa teitä? Miten voin auttaa teitä? Kangaspuikutomista tai nauhakutomista, joku tämmönen. Joo. Eikö ne ole kaikki digitaalisena nykyään, että nauhoille ei tehdä kauheasti? Ei nauhoilla kauheasti tehdä enää. Mitä tehdä? Kirjat. Mitä vaan niin kun kangaspuikutomista? Täällä olisi niin kun pitkospuilla kävely. Se on lähin, mitä mä löydän. No, onko se mitään käsityökirjoja? Käsityökirjat. Siellä on olemassa semmoinen aikuisten kirjakauppa. Näytä lainausmerkit käsillä. Mutta on myös olemassa semmoinen aikuisten kirjakauppa. Ymmärrättekö? Se on ihan hitaasti. Käsityökirjoja. Aijaa. Kuinka usein te teette käsitöitä? Aika usein. Oho. I don't know. I don't understand at all. Where are you from? Me? States. Oh, okay. Welcome. Welcome to Finland. We were just talking about hand jobs. Oh my God. She wants to buy a book about hand jobs. About hand jobs. Wow. No, Maya. I can't believe. No. It's yeah, hand job book. But I have a book for you here. Come please. I think I found it. It's in here. Come here. Hello. Hello. Come here, please. Oh, you're in the candid camera. Hello. Oh, cool. Yeah, sorry about that. My name is Jaakko. Hello. Jaakko, my name is Denise. Mä oon Sanni, moikka, hauska tavata. Moi! En tuntenut. Moi! Minä tuntsin, että hieman omituinen. Rauha. I can't wait to tell my friends she didn't know what a handjob was.